Tämäkin kuulla juuri olisi lähdöstä liikkumaan tänne päin, mutta tässä onkin pieni este. Ja tämä pieni este pitää tämän kuulan paikallaan niin kauan, kunnes tämä käytävä on 45 asteen kulmassa. Silloin tämä kuula pomppaa tämän esteen yli ja lähtee menemään kiihtyvällä vauhdilla alaspäin. Ja tällä kohtaa on liipotin, joka on akseloitu tästä näin. Kun tämä painava teräskuula törmää tähän liipottimen tähän sakaraan, se painuu tuonne päin ja vastaavasti tämä pomppaa ylöspäin ja samalla se osuu jonkinlaiseen naulaan täällä sivulla. Ja silloin tämä potkaisee sille lisää vauhtia tämä liiputin. Ja sen jälkeen tulee taas uusi kuula ja uusi kuula niin, että tämä siis pyörii jopa niin hyvin, että tätä kerran vuodessa joutuu suorastaan jarruttamaan, ettei laakerit kuumene. No niin, ja sanonpa tässä saman tien muille ikilykkään keksille, että pankaa vehkeinen hyllylle vaan, eli ruvetkaa ainakaan tätä matkimaan, sillä patentti on haettu tänä vuonna.